Mitä? Auki. Pakkiin. Kiinni. Paine. Ohja. Kiinni. Paine. Ohja. Kiinni. Paine. Ei tule yhtään ilmaa. No ei se ensimmäisellä kahdella välttämättä tule. Onko paine? Paine. Auki. Pohja. Kiinni. Kato, vedetään nyt puoli pulloa sieltä läpi ja toinen puolikas toisesta. Täältä ei tule yhtään tippua ilmaa. Paine. Auki. Pohja. Kiinni. Painetaan pyörää. Miksi? Täältä ei tule tipan tippua. No mut kun vaihtois nuo nesteet, nää tulee talteen. Nää on vaihdettu nämä nesteet, kun nää oli kato tyhjä. Selvä. Vaihdetaan pyörää. Olisin ajanut kyllä taas puoli pulloa sieltä läpi. No, ei jää sitten. Tolvanen, kerro nettivideon katselijoille terveisiä. Perseestä. Susta on tykätty. Ihmiset on odottanut videoita. On ne homoja siellä saatana. Mä sitä tiedän, mutta ne on odottanut, että milloin no, tulisi... Jos siellä on naisia tulisi taas Hannusta tykkää. Jotain pätkää. Ei tule. Nyt parasta aikaa tulee. Täältä vittu liemet katoaksi ja joku loppasuu loponen vetämässä. Häh?